No morjes Niko IVOlta ja tervetuloa seuraamaan meidän ukkojen iltatoimia tänne toimistolle. Kello on nyt 7:20 illalla ja olisi tarkoituksena vähän laitella kamoja järjestykseen toimistolla, kun availlaan niin sanotusti uusia huoneita. Niin mennään katsomaan, että miltä tuolla sisällä näyttää nyt ja katsotaan, jos jossain vaiheessa pistettäisiin joku video pihalle, että mikä on sitten lopputulos meidän sähläilyiden jälkeen. Alkaa näköjään syksy tulemaan. Pimeetä jo tähän aikaan illasta. No niin, täällä on meikäläisen työhuonetta. Katsotaan, jos siirretään se kohta tonne toiseen päähän. Täällä on vähän tuplanäyttöä ja tykkitietokoneet saadaan laitettua hyviä tarjouksia asiakkaille. Mennään katsomaan, miltä tää myyjien puoli näyttää meille. Täällä on vähän keittiö, missä äijät saa laitella kahvia ja tehdä safkaa ja lämmitellä ruokia. Ja pari vessaa tuolla ja myyjien tiloja. Itse mestari on täällä vielä tekemässä illan viimeisiä töitä. Mites menee ottaa? No kyllä, morjesta vaan. Moro. Vähän venyt nyt taas, kun paljon, jos tulee teknisiä kysymyksiä, niin kaikki tulee aina mulle, niin nyt on kello 7:20, mutta just sain jokaiselle vastattua ja sanoin Nikolle, että voi laittaa kameran päälle, että lähtee pian remppa-vlogi päälle nyt, että nyt alkaa se kiva osuus päivästä, kun mä saan uuden työhuoneen ja saan vähän omaa rauhaa, koska alussa kun tultiin, niin ajattelin, että se on kiva kun tästä näkee kaikki muut ketään toimistolla, mutta hitto kun kuoppas vähän niitä myyjän losseja, niin siinä kun on pari nuorta innokasta sonnia paukuttaa kylmää, niin ei se kyllä aina välttämättä niin kuin parasta työrauhaa anna, jos on joku isompi taloyhtiöurakka tai muu, mitä pitää laskea. Niin Kyllä. Innolla otan, kun päästään nyt siirtää kamppeet tonne Nikon huoneeseen ja Nikolle löytyy sit uusi huone tuolta käytävää perältä. Uudelta puolelta niin sanotusti. Sille on vähän suunniteltu ja laajennetaan just sen takia, kun aletaan tarvimaan vähän tilaa uusille myyjille ja myös vähän meillekin työrauhaa tiettyihin asioihin. Ja tähän olisi tarkoitus tehdä toinen toimistohuone ja tällä hetkellä pidetään meidän aarteita, uusia Pressovakin parhaita kamoja. Pakasta vedettyjä. Joo, pakasta vedettyä voi tästä. Kyllä noilla lähtee pölyt. Kyllä, tossa on. Ei ole Makitan päässä, mutta toi meidän ajatella Makitan akut näissä, kun me aina sanotaan, että me ei ole mitään pakumiehiä, kello on Makitan päässä se varppi, niin nyt on kyllä on meillä Makitan akut kuitenkin, että nyt tuli vähän Niin käytetään me Makitan akkuja, että servattiin vähän itsemme tossa, kun meidän yksi myyjä keksi tossa sen, että sanoo asiakkaille, että meillä ei ole missään Makitan päässä se varppi, vaan että on ihan oikein syöttävä harjakone, niin voin tuon nyt vähän lukea Makitaksi. Ja joku muu keksii siihen. Kyllä. Näytetään tosta. Tuossa on tosiaan Pressovakin alipaineista ja mikä on meillä tällä hetkellä niin tulee omakotitalokäyttöön. Ja tässä on näitä harjakoneita, millä tehdään sitten laadukkaita ilmanvaihtokanavien puhdistuksia kuluttaja-asiakkaille. Tää on päällä, tuosta näytetään miten se on. Näpisti pyörii. Nimenomaan 20 senttisellä harjalla, että kivasti ottaa kanava oikeasti runkostakin sitten sisältä ja ulkoota. Vähän menee nyt mainostuksen puolelle, mutta on täällä nyt yhden miehen tosi tehokas tehdä kun tuosta työntää. Ja Kyllä. Menee kanavat. Se on tosi helppo käsitellä, kevyt käsitellä. Eikä ole niinku mitkään maljakot tai muut sitten levällään, kun on heiluttu porakon akselin kanssa. Niin kivasti pysyy 20 metriä tuossa rullalla sitten. Ja tässä on sitten voimavirtaveihin 10 000 metriä sekunnissa verrokkina niin kuin lukuihin, niin pientaloihin niin riittää semmoinen 2000-3000 metriä sekunnissa, niin tässä on 10 tonnia on tämän kapasiteetti. Tää on ihan nätti vehe. Nyt meni kyllä ihan mainostuksen puolelle, mutta pitäähän hyviä laitteita mainostaa. Pitää. Joo, tosiaan sitten kun saadaan nämä
nämä vehkeet toivottavasti tän illan aikana pois täältä ja suunnitellaan vähän, jos meikäläisen loossi siirrettäisiin tänne ja tehtäisiin tonne mun nykyiseen toimistotilaan Otolle oma. Eiköhän siirretään nämä pressovakit tuohon uuteen varastoon ja laitetaan sitten päivitystä, kun ollaan saatu sulle tähän kamppeelle. Katsotaan kohta miltä näyttää. No kokeillaan toimiiko tää. Joo, kyllä se näköjään toimi. No niin, nyt olisi toimistopäivä pulkassa ja huomenna taas sorvin ääreen aamulla. Otto, montas tuntia on aikaa nukkua ennen kuin herätyskello soi? No on tossa reilu 6 tuntia. Kyllä sillä muutaman päivän vetää näinkin. Kyllä, ei mitään. Lähdetään viemään johtaja kotiin, niin pääsee itsekin nukkumaan. Niko, kuinka kovaa tää Mersu kulkee? En oo kokeillut, mutta kuuleman mukaan tällä pääsee 250, jos oikein Niin, onko sä ajanut vain 120 vai? Suomen tieliikennelain mukaisesti, mikä se on 120, niin on maksiminopeus. Ei oo ollut kertakaan korttihyllyllä vielä. Poliisisedälle terveisiä. Kyllä. Sitten toki tieliikennerajojen puitteissa ne pystyy aina testaamaan näitä Mersun kiihtyvyysominaisuuksia, kun no niin, lähdetään kattoo kehälle kiihdyttänyt. Miten lähtee. Tähän kiihtyy niinku kirjahylly. Nää nyt kevyesti ottaa vatsapohjasta, että on laatuauto. Ei mitään, huomiseen. Huomiseen. Moro! You never dance again.